Moikka. Tässä on JBL Extreme 4, joka on tämmönen kannettava Bluetooth-kaiutin. Tää on pikkusen hintavampi kuin mitä meillä on monia ollut testissä, mutta ei toisaalta niin hintavaa, kun sitä taas pitää on toisesta päästä ollut niitä jotakin zeppeliinejä ja sun muuta. Tää on 349, jossakin kohtaa saattoi olla 300 tienoilla, mutta yhtä kaikki hintava laite. Ja tässä tulee tämmönen kantohihna mukana. Ja on siis tarkoitettu lähinnä just niinku mukana kuljetettavaksi. Tää on kohtuullisen tukeva ja myös kohtuullisen painava, koska tässä on iso akku. Se oli niinkin paljon kuin 9400 mAh, eli 68 wattituntia. Tämä on ihan huomattava. Ja kun tässä nyt sitten on 2x20 wattia woofereille ja 2x15 wattia tweeterille, tosin eihän se nyt tietenkään koko ajan täydellä teholla, niin tätä luvataan, että jopa vuorokausi sitä toistoaikaa. Ja koska tässä on iso akku, niin tarjotaan myös mahdollisuus ladata laitteita. Täällä on USB Power Delivery täällä takana, joka antaa 5 volttia, 9 volttia ja 11 volttia. Se on semmoinen toi Power Delivery, että sieltä se voi se laite yrittää neuvotella, mitä se haluaa, ja sitten se lähde vastaa, että mitä pystyn tarjoamaan. Tässä tulee myös mukana laturi, mikä on oikein kiva, koska se on vähän sillä tavalla huolestuttavaa, että tosi vähän enää tulee näitä latureita mukana. Tietenkin tämän hintaluokan laitteessa sitä on lupa odottaa, mutta tämä on ihan muutenkin hyvä. Tämä antaa 5 volttiin 3 ampeeria, 9 volttiin ja 20 volttiin asti 3 ampeeria, eli 60 wattia, mikä tekee tästä suhteellisen kuumottavan laitteen sikäli, että nykyään on esimerkiksi Amigalle on semmoinen PowerShark virtalähde, mitä saa käytettyä Power Deliveryllä, niin se toimisi niin kuin tämän kanssa. Ja monia muitakin käyttötarkoituksia. Ja te nyt tietysti tämän kanssa käytte ostaa, mutta kuitenkin ihan hieno. Mulle tuli se muotoilusta mieleeni toi JVC:n Boom Blaster, se semmoinen kannettava, mikä oli ensin niin kuin kasetti ja CD, ja sitten siitä tuli semmoinen Bluetooth-juttu, ja mulla on semmoinenkin jossain, ja se on ihan hieno, tallilla käytän sitä. Mutta tuli myös mieleen ratkaiseva ero siinä, että täällä on nämä wooferit täällä päissä, ja kun tämä soi, niin ne liikkuu oikein komeasti, mutta siinä JVC:ssä niin on semmoinen poikkipuu tässä näin, mikä estää sen, että jos tämä osuu tästä johonkin, niin se ei heti sitten osu siihen tuohon elementtiin, mikä välttämättä ei ole tässä kauhean hyvä piirre. Että jos ajatellaan tämmöistä liikkuvaa elämäntapaa, niin se saattaakin sitten ottaa osumaa. Tosin tämä on aika kovaa muovia tässä näin, se on tuo hieno huutomerkki vielä, niin se sitten varmasti sitä jonkin verran suojaa, mutta se oli mukava se kahva siinä JVC:ssä, ja en pitäisi mahdottomana, että tässäkin olisi jotain semmoista, mutta joka tapauksessa. Kontrollit tässä päällä, hyvin yksinkertaiset virta ja Bluetooth, ja tuossa on sitten tuommoinen, millä saa useita eri laitteita, saa niin kuin stereopariksi toisen ja näin, ja ääni miinusta, ääni plussaa, ja sitten on play, pause ja skip on tässä samassa. Eli yksi painallus play, toinen painallus on pause, sitten 2 kertaa skippaa eteenpäin, 3 kertaa skippaa taakse. Se ei ole enää kauhean kätevää, kun se sillä itse unohtaa, että painos mä nyt 2 vai 3 kertaa, miten tämä nyt oikein meni. Mutta kyllä se auttavasti toimii siinä. Näissä on mekaaninen palaute. Ei ole pelkkää hipasua, mikä on kiva. Ja herkästi se näköjään meneekin päälle, kun pikkusen koskee vaan. Ja sitten se soittaa tuommoisen rumpumelodian ja sitten menee päälle. Pannaan se nyt pois. Tähän tulee appi, JBL Portable. Ja sieltä sitten heti ensimmäisenä, kun mä sen latasin, niin sieltä tulikin sitten tietysti ohjelmistopäivitys ja sitten se sen laitteli. Ja sieltä saa päälle semmoisen Power Boost-moodin, eli siellä on tietysti erilaisia taajuuskorjaimiasetuksia ja sitten semmoinen Power Boost, mikä sanoo, että se venyttää sen sinne vuorokauteen sen toistoajan.
se poistaa ne kaikki taajuuskorjaukset käytöstä, että siellä tehdään joku, mä veikkaan, siellä kytketään osa vahvistimista pois päältä tai tehdään joku tämmöinen jippo, että saadaan sitä tehonkulutusta vähennettyä. Ihan fair. Siellä on erilaisia käyriä, mun mielestä se JBL Signature-käyrä, aivan ok. Eli tämä on mun mielestä ihan asiallinen. Asiallinen myös siltä osin, että tämä on pohjassa luukku, jonka alla akku on. Sen akun voi vaihtaa ja niitä ihan myydäänkin, joten se on hyvä. Ei tule serriä siinä vaiheessa, kun akku lakkaa toimimasta. Niin se on helposti tuolta vaan tuommoisilla torkseilla ja siitä lähtee. No sitten tietysti kaiutin, kun on kyseessä, niin taas kuuntelin. Ja ne, jotka on seurannut mun arvostelua, tietää, että mä olen kauhea elitisti tässä. Että, ja mä kuuntelen niin kuin musiikkia paljon ja tykkään tietynlaisesta äänentoistosta. Ja se, mistä en tykkää erityisesti, on semmoinen niin kuin hirvittävän bassotoisto. Ja ilokseni voin todeta, että tässä ei ole semmoista. Mä ajattelin, että tässä voi olla semmoinen jyräävä jyminä niin kuin kaiken päällä. Mutta vaikka tämä oli niin kuin ohuehkolla puupöydällä, sillä mikä saattaisi vahvistaakin, niin mun mielestä se basso ei tullut niin kuin yli. Ja suht kovalla pystyi kuuntelemaan ilman niin kuin mainittavaa kuunteluväsymystä. No tietenkin, kun nämä on näin lähekkäin tässä, näin nämä elementit, niin eihän se stereokuva nyt kovinkaan isoksi muodostu. Siinä pitäisi tehdä joku sellainen virtualisointi, ja ne usein tekee enemmän haittaa kuin hyötyä. Joten se on sitten siinä tällainen se äänikuva. Sitten jos haluaisi laajemman, niin tuosta voisi ostaa 2, ja sitten se olisi vain 700 euroa perusedullista, mutta kumminkin se olisi mahdollista. Ja sitten kun lähtee nostamaan sitä ääntä, niin huomaa, että se mikä sieltä nousee, niin se kumminkin se keskiäänipuoli on sen verran räikeä, että se alkaa tehdä niin kuin sitä kuunteluväsymystä. Diskantti ei ole niin kuin ylikorostunut, niin kuin joissakin on, tehdään semmoinen niin kuin tämmöinen käyrä, millä voi parhaiten kuulla Outcast-yhtyeen kappaleen So Fresh, So Clean. Se kuulostaa just sillä, ei kuulla parhaalta. Mutta kaiken näköistä kuuntelin tällä. Mikään ei ärsyttänyt, toisaalta ei tullut mistään semmoinen ihana lämmin fiilis, että ai hitsi, kun hyvä soundi, mikä tuli vaikka siitä Zeppelinistä, mikä meillä täällä oli. Tietenkin se on huomattavasti kalliimpi laitekin, ei siinä mitään. Mutta tässä nyt tietysti on tämä pointti, että tämän voi ottaa reissuun mukaan, ja se on silloin tärkeämpää, että sinne ei mene mitään sisälle, ja että se on kestää kauan, on helppo kantaa, tämä on ihan kiva idea tämä remmi. Nämä jopa tuntuu nämä lukot semmoisilta, että ne saattaa kestääkin. Joten tässä on tehty paljon asioita hyvin. Mä en itse tästä olisi niin kuin kaupallisessa mielessä kiinnostunut sen takia, että jos mä käyttäisin noin paljon rahaa kaiuttimeen, niin sen pitäisi soida paremmin, vaikka se olisi tämmöinenkin. Joten siitä tippuu niin kuin pisteitä, mutta noin muuten on vaikea osoittaa tästä mitään räikeitä vikoja. Jos haluat varsin mukavasti soivan, ilmeisen, kestävän, paitsi nyt tämä juttu, tämmöisen reissukaiuttimen, jossa on sitten vielä tämä virtapankkijuttu ja ihan hyvä muuntajakin mukana, niin harkitsisin tätä kyllä. Ja tämä ei ole semmoinen valosirkus bass boom, niin kuin osa näistä on, joten sitten ehdotonta plussaa. Eli kyllä tämä niin kuin 4 tähden verran ymmärrän tätä laitetta. Arvokas, mutta jos näitä ominaisuuksia haluat, niin tässä ne ominaisuudet ovat.